Morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänäpän jatketaan Noritsin kärjärmoleja eteenpäin. Viime jaksossa kysyin, että mikä peli pelataan, koska aika kovia otteluita on tulossa. Kysyin, pelataanko City-peli, Arsenal, Chelsea vai Manu. Ja Arsenal ei saanut yhtään ääntä, City, Chelsea ja Manu sai jokainen yhden äänen. Jotenka mä nyt sitten itse päättämään, mikä peli pelataan, ja me pelataan toi City-ottelu, koska ne on meidän yläpuolella tuossa taulukossa, niin koitetaan päästä niistä ohitte voittamalla tämä ottelu. Ja viimeksi on kommenttiin oli kans herätetty, että ostettaisiin De Ligtia ja De Jongia. Rahat ei millään riitä siihen, mutta sitten oltiin myös ehdotettu, että kokeiltaisiin vapaata Rabiot ja De Jong päittäin. En tiedä, tullaanko sitä tekemään. Täytyy katsoa sitä tarkemmin sitten, kun tulee tuo tammikuun siirtoikkuna taas, mutta nyt on siirtoikkuna taas sulkeutunut, jotenka ei pystytä siirtoja tekemään, mutta pistetään sitten joukkueen valmiiksi, ja eiköhän me oteta Joao Felix tekemään debyyttiinsä tähän otteluun. Se olisi kyllä varmaan aika kova sana. Carrow Road on valmiina huikean iltapäivän otteluun. Norwich vastaan Manchester City. Katsotaan, että millaiset on avauskokoonpanot kummallakin joukkueella. Siinä tosiaan Joao Felix, 48 miljoonaa plus sitten toi Patterson jouduttiin tästä maksamaan. Ei vaan, juu, oli se Patterson, kyllä. Hän meni toiseen suuntaan ja nyt on kyllä sitten Felixilläkin näytön paikka ja Messi joukkueen kapteenina. Ja kyllä siellä näyttäisi olevan aika pirun kova jengi Cityllä liikenteessä, mitä nyt naamoja tunnistaa, tuosta Casemirokin on sinne hankittu. Ja no Mangala kapteenina, se on mielenkiintoisempi valinta, mutta kova joukkue on siellä, Alex Tellesiä ja Benderiä ja huhu, on kova joukkue. Mutta siinä tosiaan sitten meidän avausta. Ihan mielenkiintoista nähdä, että miten pärjää tämä tällainen joukko. Kyllä meillä on paperilla ainakin on ihan pirun kova jengi. Että ei pitäisi niin kuin olla siitä kiinni. Felix numerolla 9 sitten siellä piikkinä vielä. Ja vaihtopenkkikin on kyllä todella kova. Mutta miten sitten tämä Cityn joukkue? Okei, RB on vähän tuntemattomampi, mutta muuten on ihan nimekäs puolustus, ei ehkä mikään kovin puolustus kuitenkaan, keskenttä on hyvä ja hyökkäys sitten. Okei, sieltä puuttuu Sanet ja Sterlingit, mutta muuten on kyllä niin kuin hyvä joukkue liikenteessä, eli sit vaan menoksia täydellä vauhdilla päälle. Tosiaan pelataan Ultimate-vaikeustasolla, viimeksi hävittiin 2-3, kun pelattiin ekaa kertaa tällä vaikeustasolla, niin katsotaan, miten tällä kertaa onnistuu. Heti lähtee huono keskitys, sen piti mennä Felixille ja siitä pääsee Kubo kokeilemaan, mutta ei ainakaan vielä onnistu. Felixkin silloin tuota kokoa, niin pystyy varmasti pääpalloakin hyvin voittamaan. Ja Felix on heti maassa. Toivottavasti se nyt ei se jää sinne. Felixillä loppu saman tien sitten pelaaminen. Ei hyvänen aika sentään. Nouseeko se sieltä ylös vai ei? Se nousi sieltä ylös, mutta pitääkö mun nyt sitten ottaa se vaihtoa heti? Ei se nyt voi alkaa näin epäonnisesti sen Noritsura. Ei hyvänen aika sentä. Katsotaan, kyllä se ainakin juoksua tekee. Messi on keskellä. Vähän liian heikko syöttö. Ihan kerkeen Messi Casemiron edelle. Sitten mennään. Kubo menee hyvää vauhtia, mutta Telles on kans nopea kaveri. Sitä ei noin paljon josta ohittu, mutta sitten Felix haistaa Mangalaa. Ei haista, vaan haastaa ja lähtee kokeilemaan pilkun paikka. Felixi pelaa todella hyvin ja Casemiro joutuu vetämään sen alas. Todella hyvä pallohallintaa Felixiltä. Ja pallo viedään sitten pilkulle, mutta eiköhän me Messiä tätä pistetä laittamaan. Sen pilkku-statsit ei ole mitkään huikeimmat. On se parempi kuin Rabiot, mutta me annetaan tää Felixille. Felixi saa sen kiskasta. Ensimmäinen seuramaali tästä näin. Vasen nurkka. Ja se uppoo sinne. Joao Felixin ensimmäinen maali Noritsin paidassa. Mahtava homma. Tilanne jatkuu vielä. Messi on taas pallon kanssa ja lähtee kokeilemaan vetoa. Ja uijui, kun Edersoni vetää kovan torjunnan. Siitä pääsee Messi todella vaarallisesta paikasta tinttaamaan, mutta niin se vaan Edersoni kestää. Ei se mikään huono veskari sekään ole. Saadaanko uusi samanlainen hyvä kulma taas toteutettua? Että saisi vaikka joku kaveri puskua sinne aikaan. Koulibaly, ei, mitä se tekee siellä? Sitten Dioppi. Nyt on tila. Kääntää keskelle. Liian kova kosketus. Ei haittaa. Ja Rabiot iskee 2-0. Aivan loistavaa.
Näin se vaan sujuu. Pienet tanssiliikkeet siihen päälle, kyllä kelpaa juhlia. 2-0 osto Manchester Cityä vastaan, todella hyvä homma. Diopilta hyvät harhautukset. Sitten näytti, että menee pilalle, mutta sieltä kuitenkin vielä Felix löytää Rabiotin aivan vapaana. Ja Rabiotti, helppo viimeistely siitä. Ja lisääkö tulee? Lisää tulee. Kubo pääsee iskemään. Noin, Messin syötöstä. Onko tämä Ultimate-vaikeustasokin liian helppo? Vai mitä? 3-0 johto Manchester Cityä vastaan. Pian tulee ensimmäinen puoliaika päätökseensä. Viimeiset potkut vielä tähän näin. Noin, se on suoritettu sekin sitten. Ei huono missään nimessä. 3-0 johto, 7 vetoa kohti maalia. Citylle on yhtään. Tämä on melkoista meidän dominointia. Mutta nyt otetaan Messi tuosta pois, tiputetaan Felix tohon ja katsotaan, että miten pukki Felix kaksikko oikein toimii. Siinä voi olla aika vaarallinen duo. Uudestaan Felix. Tällä kertaa onnistuu. Ei, nyt se menee ohi. Tosta olisi pitänyt maali saada tehtyä. Nyt ei Felixille sitä taas ole maalintekokengät enää jalassa. Viimeinen hyökkäys luultavasti tähän peliin. Kyllä on ollut harvinaisen tylsä peli. Lukunottamatta niitä maaleja, niin ei ole kyllä paljon tapahtunut. Ja vielä olisi ehkä voinut Felixi päästä kokeilemaan, mutta ei onnistu. Ei mennä syöttö läpi. Mutta 3-0 voitto Manchester Citystä. Ei mikään huono tulos missään nimessä. Felixiltä todella vahva debyytti. Yksi maali syöttö. Nättiä settiä. Sitten vaan uuteen valioliiga-otteluun, tällä kertaa Bournemouth vastassa. Ja ne on ihan hyvin pelannut viimeiset pelinsä, joten ei mikään helppo vastus varmaankaan tulossa. Ei kuitenkaan saa pelistä mitään irti. 0-0 tasapeli. Voi. Niin hyvä tulla Cityä vastaan, nyt sitten taas 0-0 tasuria, vieläpä Bournemouthia vastaan, voi. Ei pitäisi olla mikään mahdoton, penkki on sitten kyllä todella kova. Ja pukki iskee. Minuutilla 22, numero 22, Teemu pukki iskee. Maaginen lukema. Mutta 1-0. Ja se sitten kuituu saman tien, kun mä sanoin, että se on 1-0. Nyt se on 1-1. Ja Viljanen loukkaantuu. Ja pukki iskee taas. On se vaan kone. Ei mitkään viganit pysty pitämään pukkia aloilla. 2-1 voitto siitä, mutta Viljanen loukkaantuu. Se on totta kai harmin paikka. 6 viikkoa. Se on vielä harmimpi paikka. Olisikohan Carabao Cupin ottelu? En tiedä, onko mahdollista, että valioliigaseurat kohtaa niin pian toisistaan, näin aikaisilla kierroksilla, mutta Rabiot kuitenkin keltainen kortti ja siihen heti perään kävi iskemässä maalin. Ja aivan se olikin niin, että Patterson siirtyi tonne ja aina se oli Luvis, joka me pistettiin tonne Portugalin takaisin vaihdossa tuosta Felixistä. Näinhän se olikin. Pattersonhan me myytiinkin tonne, mutta ei toivottavasti oma koira nyt iske. Ei iske, vaan Rabiot ja pukki. Pukki. Totta kai Teemu pukki iskee taas maaleja. Tuttuun tapaan. Uutta peliä sitten vaan tällä kertaa Arsenal, joka on toisena valioliigassa, jotenka tästä olisi aika makoisa kyllä ottaa voitto kotio. Millainen on joukkue? Semedon ovat ostaneet, Orban, Diakabi. Ne on ostanut kyllä ihan kunnolla pelaajia tuonne, mutta sitten löytyy edelleen Özil ja Aubameyang, Torreira, Mkhitaryan, vanhoja konnia. Ja sitten sieltä Guerreiro iskee ja ottanut ensimmäisen maalin. Ei ole vielä mitään hätää. Ei vielä. Felix iskee maali, mutta pukki loukkaantuu. Sieltä iskee Auba sitten 2-1. On se kova. On se vaan. Ja Auba taitaa siitä ottaa Arsenalille voiton. Kyllä vaan. Ei onnistuta enää uudestaan maalin tuossa. Ja pukki loukkaantuu. Se vähän kirpasee kyllä. Onko pitkään sivussa? 2 kuukautta. Voi. Menetettiin pukki. Ai. Tästä se tappioputki sitten alkaa. Ei me voida pärjätä ilman pukkia, vaikka meillä onkin Messi, mutta onks Messi yhtä hyvä kivassa kuin pukki? En tiedä, en osaa sanoa. Kaipa se kohta selviää sitten, kun Messi ja Felix rupee ottaan tuota yläkertaa haltuun. Seuraavaksi vastaan asettuu sitten Chelsea. Katsotaan, että millainen joukkue me tänne tajutaan sitten kasaan. Meillä on 2 suomalaista loukkaantuneena, se ei voi olla hyvä juttu. Mutta otetaan vähän erilaisempaa joukkuetta liikenteeseen. Otetaan toi Dioppikin taas välillä pelaamaan ja otetaan Glenn Kamara tohon noin. Tommosella lähdetään haastamaan. Katsotaan, että miten käy. Saadaanko otettua voitto Chelseaista. Kotiottelu, jotenka se vähän antaa etua sitten meille. PSG:lle häviö, Swansea vastaan 1-1 tasuri ja sitten Brightonista 5-1 voitto.
ja joukkue on ihan hyvän näköinen. William Suarez, Hazard, ei mikään huono hyökkäys, mutta Kante ja Carvajal penkillä, sit siellä on Hummels ja Pulisicki. Vaihtopenkillä on kyllä paljon, paljon talenttia tarjolla, mutta niin on nämä kentälläkin, kun Loftus-Cheek iskee 2 maalia. Ai, miten tuossa noin pääs käymään? 1-2 häviö, Diop iskee 1 maalin, mutta ei siellä kuukun mennä. 1-2 häviö, nyt alkaa sitten tämä alaspäin valuminen täällä sarjataulukossa. Se on kyllä tuttua touhua sekin. Mutta peliä sitten vaan pöytään vastassa Everton, joka ne on kans pärjännyt hyvin täällä valioliigan puolella. Brightonista 1-0 häviö, mutta muuten ne on vissiin vetänyt aika kovaa tahtia. Felix iskee sitten Messi, missä on pilku heti perään. Miksi Messi piti laittaa sinne pilkulle? Ei se ole hyvä niissä. Oi. Pitäisi ymmärtää jo. Ja Diop iskee 2-1 hyvä. Uudet pojat iskee sieltä maaleen. Joukkueen tulevaisuus. Mutta lisää tarvittaisi, koska 1 maalin johto ei välttämättä nyt kyllä riitä, kun on Evertonin vastassa. Messi iskee jo tällä kertaa sitten pilkulta. Ja iskee muuten aika ison maalin, koska se on meille voittomaali. 3-2 voitto. Aivan mahtavaa. Hyvä Messi. Hyvä. Sai uuden mahdollisuuden ja tällä kertaa ei sitten tyrinyt enää. Cup-ottelu tulossa sitten taas, jotenka sinne pistetään vähän nuorempaa jengiä taas sitten liikenteeseen. Katsotaan sitten millainen joukkue me oikein sinne saadaankaan. Ainakin toi Palacios ja Vandenberg voisi olla hyvä puolustuskaksikko. Ja Viljanenkin on vissiin taas pelikunnossa, jotenka senkin voisi sinne laittaa ihan mielellään. Saada vähän leputettua taas näitä ykkösnimiä. Ehkä Vandenbergki sinne ja sitten vielä Palacios myös mukaan. Ja Lehto otetaan kentälle ja otetaan Viljanen sinne. Saadaan taas vähän suomalaisvahvistusta sinne. Ja Puig myös sinne. Otetaan toi Harrisonkin, koska se pyysi peliaikaa. Mikä ettei. Ja sitten mennään tälle. Kyllä. Tollaisella jengillä lähdetään kaatamaan vielä Prestoni tähän jaksoon, mutta sitten mä lopettelen tämän jakson tähän. Tuli ton aivan mutta toi hyökkää vielä, otetaan Greenwoodi hyökkäämään. Ei pidetä Messiä siellä. Greenwoodi ja otetaan Versailles. Mennään tommosella kaksikolla. Joo. Mutta tämän pelin jälkeen lopettelen tämän jakson tosiaan tähän. Ja ensi kerralla sitten pelataan toi Manchester United-ottelu. Katsotaan, että saadaanko yhtä hyvä tulos, kun Manchester Cityä vastaan napattiin just äsken tossa. Mutta nyt vielä tähän jakson loppuun tosiaan kaadetaan tämä Prestonin joukkue ja edetään toivottavasti Carabao Cupissa eteenpäin. Mutta siihen tarvitaan maaleja. Nyt Greenwoodi sitten, siellä on vähän jäänyt vastuu pienemmälle, kun on niin kova toimija hyökkäys nytte. Niin nyt toi sitten hetki iskee maaleja, koska noi iskee maaleja, ei ne voi iskeä niitä, kun meidän pitäisi tehdä niitä. Saadaanko me jostain maali? Vai ei? Greenwoodi iskee hyvä, isoon paikkaan iskee, mutta sitten hävitään pilkuilla. Sinne meni Carabao Cup, Prestonin takia. Voi. Jos sitten FA Cup olisi taas hyvä. Viime kaudella se ainakin oli hyvä. Mutta FA Cup ja muut sitten selviää paljon myöhemmin. Nyt ollaan vasta marraskuulle tulossa ja paljon on vielä kautta pelattavana. Mutta ensi jaksossa tosiaan pelataan toi Manchester United-ottelu ja simuloidaan kautta eteenpäin. Ehkä vähän enemmänkin kuin tässä jaksossa simulointiin, mutta ei siinä. Me lähdetään sitten taas ensi kerralla uuden videon parissa. Se olisi. Morjens!